No eipä hei, on tämmönen nopea In the Back-päivitys. Niin näette mitä heitellään tässä loppukesästä. Se on vähän muuttunut tässä tänäänkin, mutta koko ajan pikkusen muuttuu. Niin tämä päivitys vähän läpi. Eli pikseliä normaalikovuudella yhä putissa. Sitten löytyy täältä myös toinen kappale. Toinen kappale. Tätä myöskin heitän välillä, mutta pääasiassa puttaa molemmilla. Mutta tää on tämmösiä pitkiä putteihin ja semmosia pieniä neppiheittoja. Tää lähestyy vähän liian pitkältä puttaamisetäisyydellä, etenkin jos tarvitsee päästä oikealle. Ja sitten softiklovi perkäksää. Tää on nimenomaan vaan lähestymisheittoihin sieltä 20-40 metriin pyöreästi. Niin ne kaikki oikeastaan, jos ei tarvitse päästä oikealle, niin heitellään perkillä. Ja sit heittovutteena vielä puree. Täällä päästään oikealle. Nimenomaan oikeastaan kaikki semmoset vähän pidemmätkin lähestymiset, mistä täytyy päästä oikealle, niin heitellään purella. Sitten täällä löytyy vielä muutama heittoputteri lisää. Niitä on tullut tässä lisää vuoden aikana. Suorana heittoputterina Proxy. Tää suora heittoputteri oli tossa Watti aikaisemmin, mutta kun tää Teemun Proxy tuli mulle, niin se on ottanut Wattin paikan, plus mun luottovatti on muutenkin kaveri autossa, niin nyt Proxy ajaa suoran heittoputterin asiaa. Sitten pikkusen ylivakaa heittoputteri on Envy, Eaglen Envy. Pikkusen ylivakaampi kuin toi Proxy, mutta ei läheskään niin ylivakaa kuin tää kaksikko. Täällä on kulutukseen putterimuovin Entropy. Ja sitten oikein ylivakaana tuuliolosuhteisiin niin Rikin Harppu. Nämä on molemmat niinku oikeasti ylivakaita, ja tästä on tästä Entropystä kulutella semmonen isoin vakaus pois, niin siitä saadaan sitten tuulen kestävä vähän ylivakaa putteri tulevaisuuteen. Sitten Vidariosastolle, näitäkin on 5 kappaletta täällä päkissä. Alivakaapara Detour. Tää on lähinnä antsaheittoihin ja semmosia mettäpilleihin, mistä täytyy päästä ihan stadisti oikealle suoralla heitolla. Tai ainakin se ei tehota missään nimessä vedän vasemmalle. Niin sitten otetaan Detour. Sitten on 3 kappaletta heksei. Nää tulee varmaan muuttua tosta 2 kappaleeseen lähitulevaisuudessa, mutta nyt toistaiseksi on vielä 3. Alivakaana kulutettuna Neutron heksi. Tää on semmonen, joka pikkusen jo kääntää oikealle. Tai rattina heittäessä, jos heittää hiljaisemmin, niin lentää ihan pilli suoraan. Ei paljon feidaile, ei paljon kääntele, ei mihinkään suuntaan. Hyvin suora heittoinen, ja jos laittaa vähän enemmän voimaa, niin kääntää ihan pikkusen oikea kautta, mutta ei ole missään nimessä niin alivakaana kuin toi Detour. Sitten on ihan uusi Neutron heksi ja sitten on Proton heksi. Nämä molemmat on ihan pikkusen ylivakaita, eli lentää suoraan, mutta feidaa lopussa. On ehkä ollut testissä tää Neutron heksi viime aikoina, että kun sitä lähtee kuluttaa, niin mihin toi lähtee menemään, lähtee kulumaan niin toi Neutron heksi vai pitääkö se kuin hyvin vakautta. Mutta tää on enemmän heitos viime aikoina, tää Neutroni, mutta tää Protoni on myöskin semmoinen luotto kun täytyy etenkin ihan pikkusen enemmän tuuleen, niin musta tuntuu, että Proton kestää pikkusen paremmin tuulta kuin tuo Neutroni. Ja sitten täällä on vielä Tempo, Proton Softi. Nämä tempot ei ole ihan niin ylivakaita kuin mä ajattelin, jotenkin nämä menettää ihan kovimman ylivakauden aika nopeasti, joten nämä on huomattavasti ylivakaampi kuin heksi, mutta ei läheskään niin ylivakaa kuin tuo Entropy ja Harppi on. Tämä menee siihen väliin. Ja tällä heitellä oikeastaan tuulisolosuhteissa suorat heitot. Ja sitten kun halutaan heittää semmoista hysseä, mikä pitää sen kulman kyllä varmasti loppuun asti, niin heitän tempoa. Ja semmonen suora heitto, mikä vakaasti feidaa, kun lopussa lähtee pikkusen kääntämään vasemmalle heitoaikana ja sitten feidaa kunnon feidin lopussa. Tässä on vaan se ongelma, että jos heittää ihan flattina ja mataan, niin tää ehkä ei jaksa, ja vähänkin tuuleen, niin kääntyy vasemmalle tarpeeksi, joten sitten tätäkin tuo Harppi tuli mukaan tonne noin nyt oikeasti ylivakaana, että saadaan vielä ylivakaampi versio, etenkin tuulisolosuhteisiin tähän tempoon verrattuna. Sitten mennään
fairway driverin puolelle. Niitä on täällä aika hyväkin kasa. Näitä uudesta tulokkaasta. Tää tuli tänään backiin. Järvä Open Stampinen Hawkeye. On katsellut pitkään, kun Kimmo heittelee sitä. Ja nyt oli mahdollisuus itselle saada Hawkeye, niin otin sen ja ehdottomasti suoraan backiin. Suora, lentonen ja ei feidaile eikä mitään. Tää lentää suoraan ja vähän pidemmälle kuin heksit. Sitten on mun alivakaan Explorer, kulutettu Gold Orbitti Laurin stampilla. Tää on kohtaan samanen kuin tuo Hawkeye, mutta tää feidaa huomattavasti enemmän lopussa. Joten tääkin lentää suoraan. Ihan jopa pikkusen niin ja oikein kautta kuin Hawkeyekin, mutta tää feidaa huomattavasti vahvemmin lopussa. Joten sopii hyvin semmosia heittoja suoraan ja sit lopussa vähän vasuriin. Niin sen takia tuo Hawkeye tuli mukaan, että siinä ei ole sitä feidiä samalla tavalla kuin tässä Expossa. Sitten on Laurin Opto Explo. Tässä oli se Kristinin Expo aikaisemmin. Nämä on ihan sama lentoiset molemmat. Ei ole suuresti eroa. Tää on hyvin basic Explorer. Lentää kohta suoraan ja feidaa lopussa aika vahvasti vasemmalle. Hyvä perus luotettava fairway driveri. Sitten on täällä vähän uudempi tulokas, on ollut pari viikkoa backissa Snowlinen Explorer. Tää on suoralentoinen, mutta todella vahvaa loppufeidillä. Eli tää oikeastaan olosuuden tää menee lopussa vasemmalle. Ja vaikka heittäisi pieneen antsaankin, niin se loppufeidi tulee. Joten tää on semmosia flexiheittoihin tosi hyvä, että heität pienen antsa alkuun ja sitten tää palauttaa lopussa aika vahvastikin vasemmalle. Tässä on semmonen feidi, mitä en ole oikein missään kiekossa nähnyt, että oikeesti dumppaa tosi vahvasti vasuriin, joten ja mihin kulmaan se heitän lopussa menee vasemmalle anyway. Ja sitten on Opto X Explorer. Erittäin ylivakaa Explorer. Lähtee hyvissä jo vasemmalle ja lentää koko matkan vasemmalle ja ei hirveästi välitä tuulesta. Erittäin luottopeli. Heti kun tarvitsee päästä vasemmalle, mutta ei mitään niin distanssit raippaa heittämään, niin tää lähtee lentoon. Sitten on 9-nopeuksisia. Hatchetti, oikeasti alivakaa, kääntää yli, lentää vahvasti oikealle. Ja itse asiassa tää on nyt syrjäyttänyt Askendin kokonaan. Askendi lähti nyt pois backista, toistaiseksi ainakin, koska Detourin ja tämän Hatchetin väliin mä en tarttunut kiekkoa. Mä huomasin, että mä en oikeastaan heitä Askendiin, joten Hatchetti oikealle kääntyviin heittoihin. Sitten toinen Hatchetti, eli Sotakirves. Ja tää on Opto X-muovilla, eli pikkusen vähemmän alivakaa kuin toi. Eli kun tarvitsee päästä oikealle niin, että esimerkiksi on vähän tuulisempaa, niin ehkä luodaan tähän vähän enemmän. Ja tää on myöskin semmosiin oikealle kääntäviä heittoja, mistä haluat vähän palauttaa takaisin vielä. Et heittää ihan pienessä antsassa oikealle ja sitten tää palauttaa lopussa vasemmalle. Ja semmosia kevyisiin flexiheittoihin. Tässä on pikkusen fadea yhä tämän vähän vakaamman muovin takia. Niin sopii siihen slottiin oikein hyvin. Sitten myöskin uusi tulokas backiin. Mun saintti on ollut pari kertaa testissä, mutta oikein se mun oma aikaisemmin saintti ei oo uponnut. Se ei oo oikein lähtenyt. Se on ollut vähän arvaamaton. Musta on ollut ehkä pikkusen, että se lähtee liian helposti kääntämään yli, jos heittää ihan pikkusenkin antsassa. Ja tää lähti mukaan vahingossa kippikseltä, koska luulin ottaa oman sotakirveen maasta ja otinkin tämän saintin. Ja tää on enemmän semmoinen saintti, niin saintin kuuluisi mun mielestä olla liitokone, suora, ihan pikku fedin lopussa, ihan pikku kääntö ilmassa. Niin tää lähtee nyt opetteluun, mutta ainakin ensitesteillä niin oikein loistava. Ja tulee varmaan ottamaan paikkaa nyt noilta nopeammin, että mä tuun pysymään pitkään 9-nopeuksissa ja 10-nopeuksissa, enkä sinne freittinopeuksiin tuu enää hirveästi menemään, kun se luottovreitti on nyt jossain ojan pohjalla. Sitten viimeinen fairway driveri on Factory Second Thunderbird. Tää on vähän alipainoinen, 167 grammanen, mutta mukavan ylivakaa.
Oikeasti silleen, että etenkin jos ei ole ihan älyttömät tuulet, niin tulee tosi luotettavasti tänne vasuriin. Mulla on täyspolitiikin Thunderbird, mutta tykkään tästä pikkusen kevyemmästä enemmän. Tää ei ehkä ole parhaimmillaan tosi kovissa tuulissa, mutta sinne mulla on tuolla nopeampien heikkojen puolella sitten korvaa, ja kun sinne tarvitaan mennä oikeasti tuulisilla olosuhteisiin. Mutta tää on normi heitto-olosuhteissa se ylivakaa driveri, mitä mä heitän. Sitten täällä on vielä muutama distanssiraippa. Näitä olisi tarkoitus nyt niin lopettaa aika lailla käyttäminen. Heittää näitä vaan tosi tuulisissa olosuhteissa ihan täysin avoimella, kun haluaa lähteä tempot täysiin tai muuten treeni mielessä, mutta musta tuntuu, että toi 90 nopeus on mulle parempi kuin tää 11-12 nopeus, mitä nää on. Mutta täällä on Kippikseltä Topdiskilta ostettu tosi pehmeä G-Star-freitti. Tosi alivakaa, jopa pikkusen alivakaampi kuin se vanha luottofreitti, mikä oli alivakaa kappale. Mutta se on semmoinen luotettavan alivakaan, tai ehkä semmoinen flipperi alivakaa, jopa pikkusen, varsinkin jos tuulee vähän sen. Niin mä en ole löytänyt tätä vielä ihan täysin käyttöön. Tää on nyt vähän niin kuin testi, että tuleeko tää jäämään vai ei. Mutta tää on semmoinen pikkusen liian epäluotettavan flipperi joissain tapauksissa. Sitten Fission Timelapse. Tää on mennyt on and off. Väkiä pois. Tässä siitä, kun mä ostin sen 1,5 kuukautta sitten, tai mitä tää tuli. Ja nyt tää on semmosena maksimidistanssikiekkona. Tää tekee kivan oikealle käännön ilmassa, jos sen heittää oikein. Jos heittää hyssässä, niin ei se käännä yli sieltä, mutta jos heittää flattina, niin se kääntää vähän oikealle. Tää on semmosen oikein distanssilinjan kiekko. Mielestäni 12 on vähän liian nopea mulle, mutta jos mä tarvitsen maksimidistansseen, niin mä uskon, että tällä pääsee vähän pitemmän kuin Saintilla, mutta mä luulen, että Sainti tulee olemaan pääasiassa distance driveri tässä lähitulevaisuudessa. Sitten on Grace. Tää on Timot saatui Gracei. Tää on niistä mun Graceista alivakain, luotettavin itelle. Tää on mulle pikkusen ylivakaa, mutta aika semmoinen suoralentoinen, mikä sitten lopussa vetää vasemmalle ja pystyy heittämään vähän tuulisemmassakin olosuhteessa. Kohtahan luotettavasti on sen verran ylivakaa mun kädelle, mutta ei missään nimessä voi sanoa, että tää on niinku ylivakaa. Tää on tosi hyvä, luotettava perus distance driveri. Ja sitten viimeisenä joku monsteri-versio tästä Hallowraidista. Tää on aivan super ylivakaa, aivan mihin tuuletan heittää ja mihin kulmatan heittää. Tää kääntää vasemmalle jo ilmassa, joten tää tulee esiin silloin kun heitään esimerkiksi kaadista tuulisissa olosuhteissa. Niin, tai karkkilaa myrskytuulissa, niin tää on luottokiekko niihin. Ja oikeastaan päkis pyörii vaan ja ainoastaan tuulisia olosuhteita varten tai jokin ihan yksittäisiin fleksiheittoihin, missä pitää päästä tosi nopeasti takaisin vasempaan. Mutta lähtökohtaisesti vaan ja ainoastaan tuuliolosuhteisiin tämä kiekko ei juuri koskaan muuten käytössä. Siinä oikeastaan kiekkopuoli, muuta väkiä, tuolla vaikka mitä kamaa, mutta ei mene tätä esittelemään tässä näin. Kiitoksia teille.